saadaanko jatkoa 60 sekunnin haukivideolle. Orka sädi siimapäähän ja ei muuta kuin vetoja. Siinä on. Nyt se kattelee jikii. Nyt se tulee! Nyt se nappaa! No niin! No tervepä terve! No niin. Isän täs kyytti. No ei oo vai. Kato mikä kokonen. Se on tämä hyvä. Se on varmaan metrinen. Kauhea kokonen. Wow, pikku monsterpaikki. Sillä on oikein jäljekki tuossa. Aika hyvä koko. Se on metrinen ainakin. On aika iso. Päästetään se jatkaamaan sukua takaisin. Se on liian iso ruuaksi. Bye bye. Eikä, se hauki vei meidän ottipelistä hännä. Sekin oli jo kertalleen liimattu ja kyllä tätä on aika paikkailtu. Tätä on niin syöty. Orkasat 11 senttinen, värissä VY. Todellinen ottipeli.